Lähdetään ihan kohta kartinkiin, mutta mä sain jo aikaisen lahjan Handelilta syntymäpäivää varten vähän etukäteen, niin katsotaan minkä tyyppinen se on. Yksi hattu, mutta tämmönen mä näytän teille. Aika kiva pussukka. Hattu löytyy toki sisältä. Mitäs nämä muut on? Ihan vaan basic firman kortti. Aika kivan näköinen, eipä siinä. Ja mikäs tää toinen on? Palautusohjeet. Toivottavasti se ei tule tarpeen, mutta löytyypähän nekin. Mutta sitten itse asiaan, eli laatikko veke ja ai että katsotaan. Elikkäs cream white, hipistellään nyt värejen kanssa kun nähdään, mutta tän näköinen. Näin, mutta tämähän tätä outfittia tää ei ole tarkoitettu, vaan mulla on ideana semmonen kesäinen vibe outfitti ja katsotaan mitä siitä tulee. Mä keksin jotain, katsotaan muutama vaihtoehto ja sitten me lähdetään sillä ja ensimmäinen teema mikä meillä on ja ihan vaan shortsit, kesäinen paita ja ihan chilli vibe. Ui, että. Kertokaa mitä te olette mieltä. Mä sanoin, että pitkät sukat aina shortsien kanssa ovat vielä. Ui. Katsotaan kakkosfitti. Kakkostapa vähän ehkä tyylikkäämpi. Ja sit meillä on ei mikään tietysti semmoinen tosi hieno, vaan vähän hienompi ja sitten mulla on samanlainen toinen paita, niin katsotaan miltä tää näyttää. Nämä värit vaan menee aika pirun hyvin yhteen. Sama mut eri paita, eli tän tyyppinen. Ai että, nyt me alkaa vaan olla niin kiire, että nyt me lähdetään sinne karttinkiin, että teleporttaatte sinne. Toi on mun. What is he doing? Okay. Putting the racing gloves on. He's ready to rumble. Ready to race. Alright, no yeah. Joo, perseeseen siinä. Tosta kun tulee eka kerta, me vedään aina pitkäksi. Mä en oikein saa pitoja mistään, mutta sanotaan, että tossa me ollaan. Elikkä 7 paikka. Kaikki muut on aika paljon parempi kuin minä. 2 sekuntia on aika pitkälti se ero. Et kohta lähtee se kisa kaikin puolin tästä meininkiä. Sitten me katsotaan. Mä veikkaan, että me ollaan toka vikoin, mutta toisaalta me voidaan olla ehkä röyhkeitä tossa kisassa. Että tönitään kaikki vaan ulos radalta, niin sit me ollaan ehkä ykkösiä. Tyyli on vapaa.
Kyllä se semmoisen 2 sekuntia melkein paras kierrosaikaa. Tää on pientä tatsia tulla, että vähän Mutta rankka laji. Tästä ei pääse kyllä mihinkään sillä tavalla, että luulisin, että onko rankkaa vai eikö oo, niin kyllä tästä niinku hiki tulee ja niin perkelee hiki. Se tosiaan. Mä otin vaan maksumiehiä. Eipä tossa karttinkin mennyt miten se meni. Mä olin toka vika, mutta en kuitenkaan viimeinen, että se syypää löytyy tuolta, mutta onneksi en oo huonoin. Se on aina pääasia, että missään ei ole huonoin, kaikessa on ihan ok, niin sillä pärjää aika pitkälle. Mutta pokeriin me lähdetään tosta pelaa, niin me järjestetään vähän sitä hommaa sekä sitten nyt me syödään ja sitten me lähdetään vähän, otetaan muutamat kylmät huurteista, eli vähän sanotaan sitten alkoholilinjalle muutamat siitä ja sitten se lähtee siitä. Mut joo, nyt me syödään. Mokia voi tapahtua, oho, sori. Sä tykkää riittää. Sitten Rebound! Mut se on sieltä tuli 40 senttiä lisää, ootko mukana? No. Hei. Nää ensi kerralla sitten. Arrivederci. Hej då. Till nästa gång. Tills vidare. Se ilta ja päivä alkaisi olla aika pitkälti siinä. Viimeiset kaverit lähti just oikeastaan kotiin ja me ei oikeastaan tehdä tässä kohtaa enää mitään muuta kuin sanotaan kello on jo 3 yöllä ja ei muuta kuin tää on oikeastaan maailman mukavia asia oikeastaan vaan tulla tähän. Mut hei, kiitos jos katsotte tämän videon ensi kertaa. Blä blä blät, blä blä blät ja ensi kertaa.